Kivikylän kotipalvaamon alkuajoista lähtien toriautoilijat ovat olleet tärkeässä roolissa. Nämä pimeitä maanteitä ja aikaisia aamuherätyksiä pelkäämättömät lihamyyjät levittävät Kivikylän mainioiden tuotteiden ilosanomaa ympäri Suomen. Tässä sarjassa hyppäämme toriautoilijoiden kyytiin ja seuraamme heidän matkaansa. Tervetuloa mukaan! Edellisessä jaksossa seurasimme toriautoilija Harri Uusimarttilan myyntipäivää, johon liittyi vedonlyönti Mika Sanisalon kanssa. Kivikylän kotipalvaamon tehomyyjät löivät vetoa, että kumpi ottaa vastaan enemmän joulukinkkutilauksia. Nyt ratkeaa, kumpi vie vissypaalivoiton. No, miten se joulu meni sun mielestä? Nyt ollaan tammikuun puolenvälin tietämillä ja ootko kattonut läpi, miten meni kinkkulomakkeen? Joo, kyllä niitä meni ihan sillä puolet enemmän mitä normaalisti joulun, että tuplattiin taas tämä joulu viime vuoteen nähden. Joo, mulla oli semmoinen 70% kyllä enemmän, että mulla meni niitä ainakin niin tosi hyvin ja palautusprosentti oli kova. No 3 kertaa hain niitä kuponkejakin lisää. No kyllä mulla tuottiin, kun en mä kerinyt hakemaan. Ai jaa, sul meni silleen sitten. Mä myin muuten joulun jälkeen vielä unissanikin 2 viikkoa. Painoin menemään kinkkuja. Kyllä mä nyt varmaan sen lukumääräisesti voitin sun. Nyt on ollut muutama uneton yö. Sellainen, että ei näe niinku kinkkuistunta. Näin vanhasta filmasta niin inventaariossa unta. Ei oo painajaisia ollut. Mitenköhän meidän vero kävi? Joo, Puskaradio kertoi kaikki niistä verolyönnistä aloituskohtista. Niitä on jo kesällä juhannuksen jälkeen ruvettu jemmaamaan niitä sinne. Ja 2 viikkoa ennen joulua niitä on jo jemmattu. Mistä sä oot Puskaradion kuullut? Kyllä ne yrittää kaattaa mestari, mutta kyllä sen tekemistä on. Niin. Pitäisikö tehdä tästä vedoa silleen, että vetää kummallekin askipaali? No sillä se näköjään on, kun molemmat on tuonut, että molemmat pelkkää, että on hävinnyt, niin vähän se silti vaikuttaa. Tuuhan tässä keskenään kollegat valehella enempää. Että jos olisi vähän niin kuin semmoinen tasapeli, että jos tehdään nyt silleen, kun sä oot vanhempi, niin saat valita kumman laadun otat. No sit me tehdään vaihtokauppaa, kun sä tykkää aina maustetuista. Oot mä kokeilemaan tää täysin. Siellä on kuitenkin joku jemma tuo keskellä. Hyvässä hengessä jatketaan. Näin. Vaikka hävisitkin. Kun vedonlyönti on ratkennut tasapeliin, Mika Sanisalo lähtee Rauman Kivikylästä Urjalan toria kohti. Mika Sanisalo on työskennellyt Kivikylän toriautomyyjänä 8 vuoden ajan. Hän kiertää myyntiautollaan joka viikko Hyvinkään, Riihimäen ja Urjalan toreilla sekä Ideaparkin pihassa Lempäälässä. Ajaessaan Mika kertoo hänen mielenkiintoisen tiensä myyjäksi. Joo, mä oon aloittanut myyjänä 6-vuotiaana, eli meidän kotona asuin semmoisen omakotitalon alueella ja vieressä oli vanhusten talo. Mulla oli pellavat hiukset silloin, valkoiset, ja mä en tiedä mitä mä olisin niille mummoille myynyt, jotka käveli sit meidän talon ohi aina. Ne tuli jutulle siinä, kun mä olin siinä tienlaidassa, ja mä otin muutaman kiven siitä tienlaidalta, laitoin asfaltille ja olen myymään markan kappale niitä kiviä 6-vuotiaana mummoille. Sen jälkeen mun business kasvoi. Mä pääsin ekalle luokalle kouluun. Sen jälkeen mä myin sinne vanhusten taloon. Mä myin joulukortit. Ja sitten mä myin kaikkien kavereittenkin joulukortit. Sitten kun mä kasvoin vähän vanhemmaksi siinä, sitten olin 12-13, niin pääsin Salpausselän kisoihin myymään noita kisaohjelmia. No mä olin sitten ykkösmyyjä siellä. Kai se on se säälittävä ulkonäkö sitten ja vaaleat hiukset edelleen. Ja siitä mä lähdin K-ryhmään kauppahommiin sitten pullopojaksi ja olen maito-osastohoitajana ollut ja lihapuolella ja monenlaista hommaa tehnyt. Periaatteessa mä oon myynyt aina jotain niin kuin tuotetta tai palvelua ja mä oon tykännyt siitä, että sillä tiellä ollaan. Matkalla Urjalan torille Mika pysähtyy Kivikylän Huittisten makkaratehtaalla, jonka erikoisen mallista Hullulenkki-tehtaan myymälää tullaan katsomaan kauempaakin. Hullulenkki on täynnä makkaroita ja muita lihaherkkuja, joita valmistetaan seinän takana. Hullulenkin tehtaan myymälän ohessa toimii myös lounaskahvila. Huiluntuhti on Kivikylän kotipalvaamon tunnetuin tuote ja se tehdään Huittisten makkaratehtaassa. Huiluntuhtia on tehty yli 20 vuotta, mutta sen reseptin alkuperä on 60-luvulla. Originaaliresepti on yksinkertainen. Reilusti lihaa, ei jauhoja eikä nahkaa.
Ja tästä syystä makkaran ystävät ympäri Suomen rakastavat huiluntuhtia. Mutta mistä huiluntuhti on saanut nimensä? No niin, tässä sitä lähtee nyt muutama laatikollinen tätä Suomen parasta grillimakkaraa, A-luokan makkaraa. Päivittäin törmätään tuolla myyntiautoissa siihen, että kun tämän nimi on huiluntuhti, niin moni luulee, että tämän nimi on niinku hulluntuhti. Ja aina tosiasiahan tässä on tarina semmonen, että kun tämä on kehitelty Lappi TL:ssä alun perin, tämä tuote tuolla meidän tehtaan osoite oli toi Huiluntie. Ja sitten kun tehtiin tämmöinen lihaisa makkara, niin mietittiin, että sen nimi voisi olla, että se on tuhtia makkaraa ja sitten se on Huiluntien päässä, niin siitä tuli nimi Huiluntuhti. Et siitä mä itsekin muutama vuosi sitten, kun tänne taloon tulin 7 vai 8 vuotta sitten, niin muistisäännöllä itsekin opin, että tämä ei ole hulluntuhti, vaan huiluntuhti. Erittäin hyvä lihaisa makkara, käy kaikille ja A-luokan tuote. Näitä myydään paljon ja tässä on mun pieni erä itselle mukaan, mitä viedään täydennyksenä täältä Huittisten tehtaalta. Nyt täytyy mennä lastaamaan. Kun lihalähettilään auto on täynnä, jatkuu matka kohti Urjalaa. Matkalla Mika pohtii, millainen on hyvä myyjä. Hyvän myyjän määritelmä on mun mielestä aina hyvin helppo siinä mielessä, että myyjä pitää olla aina niin kuin itselleen rehellinen ja nöyrä asiakkaaseen päin, niin edessäpäin kuin takanapäinkin. Että myyjän ammattia ei ole, jos ei ole asiakkaita, ja aina kun saadaan asiakkaat olemaan tyytyväisiä, niin on itselläkin hyvä mieli ja se näkyy ulospäin. Hyvä myyjä ei mene ikinä, jos on huono päivä, niin töihin. Silloin jos on huono päivä, niin se firmahan leimaantuu huonoksi firmaksi sen myyjän takia. Ja me ollaan niin kuin käyntikortteja, eli hyvä myyjä liputtaa aina sen asian puolesta, minkä puolesta tekee töitä ja uskoo ja tekee kaikkensa sen työnantajan eteen, että menestyy niin itse kuin työnantaja. Mika on kova tarinan iskiä ja torimyyntivuosien varrelle mahtuu monia hauskoja sattumuksia. Ehkä hauskimpia tapauksia on se, kun yksi asiakas tuli Riihimäelle näyttää, että hän tuo sitten ensi viikolla hänen uuden lemmikkieläimen ja niin meinas kyllä niinku mennä someksi sanottuna pissat housuun, kun niin hän tulee minipossun kaa ja lihatiskille. Näyttää, että jos et ole kiltisti, niin se joudut tonne. Niin se oli niinku yksi semmoinen, niinku jäi aika lailla hyvin mieleen, koska ei ole tämän vajaa 8 vuoden aikana, niin ei ole ikinä kukaan tullut minipossunkaan tuohon tiskille. Kuinka paljon myyntiauton mittariin kertyy viikossa kilometrejä? Eli nyt tähän viikoittain ei tarvitse ajaa, taitaa olla vajaa 1000 kilsaa tulee viikossa. Että on niinku silleen niinku muuttunut paljon, koska meillä on logistiikka kehittynyt huomattavasti. Että ei tarvitse aina joka päivä ajaa hakemaan niinku tavaraa tietyistä paikoista, vaan ollaan saatu niinku välivarastoja, mihin saadaan tilattua tavaraa ja säästyy sitä ajamista pois, niin meidän tarkoitus onkin, että myyntimiehen kyllä kuuluu mun mielestä olla enemmän myymässä kuin istuu auton ratissa. Että siinä mielessä suunta ihan oikein. Urjalan torilla Mika autoineen on odotettu vieras. Hän maistattaa aina Kivikylän uusia tuotteita, mutta muistaa myös vakioasiakkaidensa suosikit. Mä oon ollut tässä Urjalan torilla, niin nyt tulee 7. vuosi täyteen. Tää on siitä niin kuin mukava paikkakunta muidenkin paikkakuntien kanssa, että asiakasuskollisuus on suuri. Ja kiva ollut katsella, kun on ollut pikkulapsia tossa, jotka on noissa vaunuissa ja nyt on 7-vuotiaita. Sähän tykästyit kovin tähän. Noin. Sitten vedetään ne vedet. Perjantai on myös Martin toripäivä, koska Mika käy juuri silloin Urjalassa. Martilla on oma suosikkinsa Kivikylän kotipalvaamon tuotteissa. No siinä on tietenkin aina tottunut syömään lihaa ja mä ostan tästä nimenomaan ton palvipotkanoston aina. Sitä veistelen siinä pikkasen ja lopusta teen hernekeittoa. Aina perjantaina tuon tänne. Mutta lähteekö Martin mukaan uusia lihatuotteita? No ehkä näitä perinteisiä aika paljon. Joskus Mika ehdottaa jotakin pientä, niin antaa maistipalaa ja ostan ehkä. Niin. Jos joku tommonen, siitä voi. Jo matkaan. Ja hyvät viikonloput, eikä me nähdä taas. Jes, moro. Siinä on sopiva läjä. Noin. Urjalasta Mikan matka jatkuu kohti Lempäälää. Mä oon vähän silleen muuttunut ihmisenä tässä vuosien saatossa, että mulla ei ole ikinä radio esimerkiksi autossa päällä.
Eli jos mun siirtymämatka kestää vaikka sen aamulla, kun lähdetään 20:05 vaikka jonnekin paikkakunnalle ja ollaan siellä sitten 2 tuntia vaikka ennen ne tehtiin laittaa auton viimeisen päälle valmiiksi. Että kun luukut aukeaa, niin show must go on. Et silloin ei enää mitään tehdä. Niin mä tykkään mieluummin aina aikaisemmin paikalla. Ja silloin kun tässä ajelee autolla, niin me jutellaan aina kollegoiden kanssa, muiden myyntimiesten kanssa, me höpötellään. Sieltä tulee joku tarina, mitä on tapahtunut tai sattunut. Ja joku kertoo joku vitsin. Et se aamu saattaa, että päivän kulku muuttuu ekan tokan asiakkaan kohdalla. Jos joku kertoo joku hyvän vitsin, mikä ei ole semmoinen mauto, että sitä voi kaikille kertoa, niin lähdetään siitä jalostaa vaikka päivätarina. Joka päivä niin se on niin kuin näytelmää, mikä on kuitenkin totta. Mennään käymään katsomaan, miten täällä Ideaparkin vaunulla menee. Eli tämähän on tämmöinen vaunu täällä Helsingin puolella päädyssä Ideaparkissa ulkopuolella, mikä on 4 päivää viikossa auki. Ja se on vaunu, joka ei on niin kuin traktorin vedettävä, niin se on pysyvästi siinä paikallaan. Täällä on myyntimies painamassa tuotteita pihalle ja tälle yleensä on yksin siinä ja näin niin mä käyn tauottamassa aina siinä sitten tälleen perjantaisin ja sitten käydään tuotevalikoimat läpi, mitkä on liikkunut, mitkä ei ole liikkunut ja täsmätään tuotteita, että kummallakin on kaikkea myytävää, mitä meidän talosta tarjotaan, että ollaan saatu ja se on semmoista tuotepelin vaihtoa ja jotta tavara liikkuu ja ei tule päiväystä vastaan, että ollaan aina tuoreena. Vaikka on vasta tammikuu, Mika Sanisalo tähtää jo seuraavaan jouluun ja kinkkumyynti vedonlyöntiin. Joo, vuosi on alkanut ja täällä ollaan alkupuolella ja tässä on todella monta kauppapäivää vielä ennen kuin se joulu täällä häämöttää. Se onkin tänä vuonna sitten lauantai-päivä. Siinä saa painaa ihan täyden viikon joulukinkkukauppaa ja meillähän on lähes joka päivä niin ympäri vuoden jollain paikkakunnalla meidän autoilijat liikenteessä. Tässä on monta päivää aikaa vielä treenata taktiikkaa, jotta Marttila häviää tänä vuonna. Mutta tää on tämmöistä armotonta painamista ja kivaa työtä isolla koolla. Ei muuta kuin hyvää kevättä kaikille, tulkaa kaupoille. Morjens!